Ollaanko me Ronny back in YouTube-business? Tullaan back in business. Ei kuvata Lamborghinia tänään, kuvataan Lamborghinia sunnuntaina tai tiistaina. Sopiiko? En tiedä, täytyy katsoa sitä. Rillit, koska muuten mä en näe mitään. Ja Ronny, nyt voidaan mennä. Vanha konkari. No ja turpa kiinni, hei. Sitä mä olin sanomassa, että on vaikeeta, kun pitäisi kuvaa mulle vlogia sekä Ronille vlogia samaan aikaan. Ja sit vielä kun kuvaa videoita Vataselle, niin se on niinku hirveen vaikeet saada jotain eri matskua mulle kuin niille, jotta kaikki videot ei olisi ihan samanlaisia. Mutta mä yritän parhaani ja toivottavasti mä onnistun siinä. Mut siis hei, mun viime viikon video, niin ekana päivänä 14 000 näyttökertaa. Ei ole koskaan ennen käynyt. Kiitos teille kaikille, jotka päätitte katsoa sitä videoa. Toivottavasti tykkäsitte ja tilaajikin tuli jonkun verran lisää. Joten kiitos teille kaikille. Mut nyt noin jatketaan, kun mennään Jonnylle. Ja siis Roni nyt taas tuunailee jotain Porschea sen. No se ei oo kyllä pitkä aikaa mitään autoja silleen hirveästi tuunailu, mutta nyt on taas aikamoinen projekti käynnissä, joten te saatte varmaan nähdä munkin videoissa vähän siitä projektista, mutta sit jos et kiinnostaa se Porsche-projekti, niin käykää katsomassa Ronin YouTube-videoita. Nyt ollaan Sturzilla, eli Britzo Yachts. Mitä tuolla? Se on samanlainen vene kuin mikä mulla oli. Ne on siis tekemässä siitä replikan, ei vain, niin kyllä ne tekee noita ihan tilauksista. Sit on tullut samanlainen. Tuolla se on. Edellys on Porsche. Kyllä. Aikamoinen nimi. Mä oon filmoinen noilta. Ja YouTube. Niin ei hyvyrä ole. YouTube. Porsche on niin ei hyvyrä ole. A damn for fuck söndag men hittar det här. Precis. Ja, det är inte Hur gör du? Hur gör du att det här fick jag se? Vad det kommer. Kan du se? No. Nyt on muuten toi eka Vatasen video, mitä mä oon kuvannut Vatasen kanavalla ja pakko nostaa hattua tälle Tsaikkalle. Tsaikka on kommentoinut, että legenda sanoo, että et ole PT Vatasen fani, jos et tilaa Kristofferia, niin toi oli erinomainen kommentti. Joten kaikki hei, tilatkaa mun kanava. Kiitos, hei. Siis mä en halua nyt kuulostaa mitenkään niinku epäkiitolliselta, mutta mä juon sokeritonta Red Bullia. Pahoittelut siitä, mä en juo sitä ollenkaan. En sokeritonta enkä sokerilla. Hyvä. Mennäänkö me Kaaren kylään? Nyt mennään Björnverksille. Että olis huomannut! En oliskaan. Made in China. Niin tuohon on aivan. Olemme hauskaa palaa padelihun kanssa. No voitettiin Ronin ja Kallen. Siinä okei, kyllä teillä oli vähän saumaa. Vähän eikä saumaa teillä oli. Ne nukuttava. Se on paikalla kuin jalkapallo. Mut 6-3 kuitenkin. Joo, nyt lähtee aamiaisesti. Yes. Hyvää peliä, äijät. Kiitos. Me voitettiin. Niin voitettiin. Mä otin aika paljon parempia kyllä. Mut ensi kerralla mä pelaan Ronin vastaan ja siitä ei vittu tuu hauskaa. Niin se on mä ja Kalle. Eli Ronny on avaamassa ravintolaa tänne Porvooseen. Pizzaravintola, niin mennään nyt kuvaamaan sille vähän YouTubea. Ja näytetään Ronin tittareille, että millainen ravintola siitä tulee. Mut tekin saatte vähän nähdä sitä. Saatte, paitsi että täällä on tosi pimeetä, huomaisin. Eikö täällä ole valoja? Ei. Onneksi on Sony, joka on erittäin kova low light situationeissa. Ehkä täällä on jossain valo, mä en tiedä vaan missä. No. Mä en koko taalassa siellä, eli näin mä teemme sen näin. Se Treveriastahan alennuskoodi hitryydä on jo gratis Sony. Mä Eli tämmönen pizzapaikka. Aika myysi.
vai myysipu finska kotoisa? Etäkotoisa. Tää pyrkii olemaan mahdollisimman italialainen. Et vähän niinku kun täällä olisi, niin tää meistä voisi olla. Kuka on tehnyt Italian, kuka on tehnyt Italian Spotify-playlistä? Minä. Kysymys. Mä voin piippaa vastauksen. Minkä hintainen setti tää? Mä päälle 30. Ehkä mä en piippaa sitä. Täällä oli ennen kaikki show-autot, tai tää oli siis nimeltään showroom. Kaikki autot työnnettiin aina tänne. Nyt tätä on vähän rempattu, kun tota noin Björn Wax siirsi toimintaansa tänne. No, hyvä. Joo, aikamoinen lineappi. Niesek Fyra, joku Matiaksen random ja niin etriin. Mä en pystynyt näillä mun katsojille selittää, että mikä toi Matiaksen auto oli, niin selitä. No niin, se on SC, perustuu SC:hen, mutta se on vähän niin kuin backdate, eli F-Kopan 911. Sitten siinä on 964 tekniikka, mikä on siis 3,6 litranen. Ja muistaakseni siinä oli vähän päälle 300 heppaa koneessa. Se on viritetty aika lailla. Ja ei paina yhtään mitään. Se painaa alle tonnin, siinä on paljon lasikuitua ja joo. Tosi hyvä alusta, kaaret ja näin, että se on ihan niin kuin oikeastikin nopea auto. Tuutko nyt prätkällä kuitenkin? Tuun. Tuun nyt mun kyydin. Tuu. Onko sulla mitään aavistusta, että mihin me mennään nyt kuvaa tätä? Ei yhtään. Hei, tää on erittäin siisti Tesla myynnissä autotalon jedillä. Ostakaa. Eka kertaa Teslan kyydissä. Vaikuttaa ihan hyvältä. Ei. Vaikuttaa ihan suht laadukkaalta. Abbe, onko se eka kerta, kun sä ajat Teslalla? On. Miltä vaikuttaa? Ihan ok. Ostaisit sä tämmösen auton? En mä tiedä, jos mä halusin sähköauton. Abbe ei halua sähköautoa, kun Abbe on tommonen bensalenkkari. Bensalenkkari.